Rukoillaanko aluksi? Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan olla oppimassa sinulta, opeta sinä itse meille oikea suhtautuminen näihin asioihin sinun persoonas kautta, sinun sovitustyösi valossa Jeesuksen nimessä. Amen. Eli me ollaan nyt jouduttu kristittyyn aika tällaiseen yllättävään tilanteeseen sillä tavalla, että tämä seksuaalivallankumous on kohdannut meidät aika valmistautumattomina. Eli ne, jotka on ajanut seksuaalivallankumousta, niin ne on kehittänyt hyvin niin kuin tarkkaan suunnitellun strategian, millä ne saavuttaa erityisesti nuoret niin kuin tällä sanomallaan. Ja me ei taas vastaavasti olla ollenkaan. Niin kuin meillä taas vastaavasti ei ole ollenkaan vastaavia valmiuksia kohdata tätä haastetta. Ja sen tähden meidän omatkin nuoret nyt sitten niin kuin kouluissa, sukupuoli- ja seksuaalikasvatuksessa, niin ne altistetaan sellaiselle opetukselle, joka ei ollenkaan niin kuin ohjaa seksuaalisuutta avioliittoon, vaan näkee kaikki erilaiset seksuaalisen käyttäytymisen muodot samanarvoisina. Ja mä otin tähän nyt aluksi Johanneksen evankeliumin sanan, että alussa oli sana, kaikki on syntynyt hänen kauttaan, hänessä oli elämä ja elämä oli ihmisten valo. Se alkuperäinen Jumalan luomissuunnitelma, joka on toteutunut sitä kautta, kun Kristuksessa on luotu kaikki, niin, ja myöskin niin kuin avioliiton rakenne ja seksuaalisuus ja sukupuoli, niin sen kautta avautuselämä ja se on ihmisten valo, mutta se seksuaalivallankumouksen taas se hajottava sanoma, niin se tuhoaa ja se hajottaa. Ja se ikään kuin näitä luotuja rakenteita häiritsee nuorten niin kuin normaalia kehitystä. Ja tämä ihan yksinkertainen niin kuin 10 käskyn sanoma, että kunnioita isäsi ja äitiäsi, että menestyisit ja kauan eläisit siinä maassa, jonka Herra sinun Jumalasi sinulle antaa, niin siinä on ilmastu se perustotuus. Että lapset voi parhaiten isänsä ja biologisen isänsä ja äitinsä eihänsä avioliitossa. Ja nyt sitten kun meidän kulttuurissa yhtäkkiä lapsille ei enää anneta tätä oikeutta isään ja äitiin. Ja mitä mä oon huomannut yliopistomaailmassa, että jos yrittää puolustaa lapsen oikeutta isään ja äitiin, niin siihen puututaan aika vahvasti erilaisilla verukkeilla. Tietysti, ei suoraan, mutta erilaisilla verukkeilla. Ja kuitenkin sitten Jeesus sanoi, että joka viettelee yhden näistä pienistä, jotka uskovat minuun, sen olisi parempi, että myllyn kivi ripustettaisi hänen kaulaansa ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Ja mä väittäisin, että nyt se seksuaalivalistuksen nimellä kulkeva ja sukupuolivalistuksen nimellä kulkeva opetus, mitä annetaan meidän kouluissakin, niin siinä on paljon tällaista, joka itse asiassa viettelee lapsia ja nuoria pois siitä alkuperäisestä Jumalan luomissuunnitelmasta. Ja tällainen amerikkalainen tutkija kuin Melissa Mosella, joka on erikoistunut tähän kysymyksen tutkimiseen, niin hän sanoi, että nyt me ei eletä enää sellaista onnellista aikaa, että oli mahdollista olla kristitty, ja sillä tavalla niin kuin kunnioitettu, hyvinvoiva kristitty ilman, että joutui ottamaan riskejä. Eli hän sanoi, että meillä tämä aika, joka vaatii rohkeaa totuuden puolustamista. Itse asiassa hän vertaa tätä jossakin mielessä niin kuin tämmöiseen alkavan totalitarismin aikaan. Koska niin kuin tämä seksuaalivallankumous, tämä seksuaali- ja sukupuoliopetus, niin kuin hän sanoi, että se, siltä osin meidän kulttuurimme hukkuu valheiden mereen. Tässä tapahtuu se, että mä näppäilen tätä konetta, mutta mä en muista näppäillä tätä konetta. Okei, mun täytyy muistaa, että tälläkin pitäisi jotain tehdä, kun mä en näe sitä. Mä näen vaan tämän oman koneessa, mä näppäilen sitä. Mutta okei, Melissa Mosella. Elämme nyt aikaa, joka vaatii rohkeaa totuuden puolustamista, ja koska kulttuurimme hukkuu valheiden mereen. Ja
Hän sanoi, että seksuaalivallankumous perustuu kolmeen valheeseen, että se samastaa vapauden omien mielihalujen orjuuteen. Aika lailla niin kuin seksuaalikasvatuskin korostaa sitä, että nuorille opetetaan, että ne voi itse niin kuin päättää, minkälaisissa seksuaalisuhteissa ne elää. Koska niin kuin tämä uusi avioliittolaki tekee sen, että ei tasa-arvon nimessä kielletään asettamasta naisen ja miehen avioliittoa ja aviouskollisuutta ja erityisasemaa seksuaalikasvatuksessa. Ja nyt esimerkiksi Robert Oscar Lopez, amerikkalainen professori, joka on elänyt joskus itse niin kuin homoseksuaalina ja sitten tullut uskoon joskus lähes 30-vuotiaana ja nyt elää heteroseksuaalisessa avioliitossa, niin hän sanoi, että se varsinainen tarkoitus tuossa avioliittolain muutoksessa sukupuolineutraaliksi oli se, että sitten sitä kautta avautuisi mahdollisuus opettaa lapsille koulussa, että kaikki erilaiset seksuaalisuuden muodot on samanarvoisia. Ja nyt kun sitä opetetaan lapsille jo ennen murrosikää, jolloin lasten seksuaalisuus ei ole vielä edes herännyt, niin silloin niillä ei ole ikään kuin omaa kokemuksellista pohjaa ollenkaan vielä, siis lähestyy sitä seksuaalisuutta. Ja silloin ne on erityisen alttiita sille, että se heidän normaali seksuaalinen kehityksensä häiriintyy. Ja tämä on nyt se, niin kuin se varsinainen, se suuri ongelma mun mielestä, siis se, että me nuoret alistetaan tälle uudelle opetukselle. Ja niin kuin mä menen myöhemmin siihen, niin itse asiassa se uusi opetus, joka siis samaistaa kaikki erilaiset seksuaaliset elämäntavat, niin se altistaa nämä nuoret myöskin seksuaaliselle hyväksikäytölle. Ja tähän on törmätty Englannissa. Englannissa on ollut tuhansien lasten hyväksikäyttö viimeisen parinkymmenen vuoden aikana, jota on nyt niin kuin 7 eri tämmöisessä virallisessa raportissa analysoitu ja on kiinnitetty huomiota siihen, että yksi tärkeä tekijä tässä, niin kuin, että se lasten seksuaalinen hyväksikäyttö mahdollistui, niin oli se suuri asenteiden muutos, että esimerkiksi sosiaaliviranomaiset ja terveysviranomaiset ei puuttunut lasten seksuaaliseen hyväksikäyttöön, koska ne oletti, että nuorten, 12-vuotiaiden nuorten on normaali elää jo seksuaalisuhteessa. Ja sitten kun käytännössä kuitenkin niin kuin niitä lapsia itse asiassa siis niitä alettiin myydä. Ja ne haki ikään kuin ehkäisyvälineitä siitä varten, ja niitä raiskattiin. Ja niistä tehtiin prostituoituja. Ja sitten kun joku isä saattoi yrittää pelastaa lapsensa tällaisesta, niin se isä vangittiin. Eli tämän tyyppisiä, nyt siihen on hallitus puuttunut, kun se on niin kuin yhtäkkiä selvinnyt. Tämmöinen laajamittainen lasten seksuaalinen hyväksikäyttö. Ja juuri tämä, että jos vapaus nyt nuorten mielessä, siis seksuaalinen, siis vapaus samastetaan siihen, että ihminen elää mielihalujensa mukaan, niin kuin tämä uusi seksuaaliopetus, aika lailla siihen sisältyy se sellainen tietyllä tavalla niin kuin ei-moraalinen näkemys, että ei ole olemassa mitään sellaista seksuaalimoraalia, että seksuaalisuus kuuluu avioliittoon. Niin silloin kun tämä puuttuu, niin nuorille ei ole mitään kriteeriä arvioida, jos jotain 12-vuotiaasta houkutellaan seksiin, niin sille kriteeriä arvioida, että miten tämä eroaa, millä tavalla tällainen olisi nyt ongelmallista, koska hänelle on opetettu, että hän itse valitsee milloin ja kenenkin kanssa hän on, eikä siinä ole mitään kriteeriä, eikä ole mitään erityisen hyvää tai huonoa tapaa elää seksuaalielämää. Eli tässä on se yksi perusprobleema, mitä mä tarkastelen niin tässä tarkemmin. Eli sitten tämä seksuaalisuus pelkistetään niin kuin ihmisruumiin nautinnon välineeksi, kun taas mehän tiedetään niin kuin tässä tämä alkuperäinen Jumalan suunnitelma on se, että siis seksuaalisuus palvelee elinikäistä puolisouskollista rakkautta. Se on vaan se voima, joka siellä niin kuin
antaa oman lisänsä siihen rakkauteen ja luo sitten pohjan niin kuin vakaalle perhe-elämälle. Mutta tämä nykyinen seksuaalikasvatuksen suuri ongelma on, että itse asiassa se tuottaa sellaisia nuoria, jotka on kykenemättömiä luomaan vakaata perhe-elämää, koska niille on opetettu etsimään niin kuin ensisijaisesti seksuaalista nautintoa. Ja tämä irrallaan ajatuksesta, että tämä perhe, tämä ydinperhe on se, mitä varten seksuaalisuus on luotu. Ja sitten tämä kolmas kohta, että pitää aikuisten halujen tyydyttämistä niin tärkeänä, että se ryöstää lapsilta eihän ydinperheen, jota he tarvitsevat voidakseen hyvin. Eli tämä lapsen oikeus isä ja äiti, se on sellainen tabu, nyt sitten mihin mäkin olen törmännyt aika lailla viime aikoina. Siis, ja se on sellainen kummallinen tabu, johon suhtaudutaan aika niin kuin järjenvastaisella kiihkolla ja jopa siis, että meidän korkein eliitti, oli se sitten yliopistoeliitti, poliittinen eliitti, tiedotuseliitti, kaikki se. Ne kaikki jotenkin tässä kohdassa on menettänyt harkintakykynsä. Ne toimii siis lähes siis semmoisella tavalla, jota on vaikea niin kuin hahmottaa, että siinä asemassa elävät ihmiset voi toimia niin harkitsemattomasti. Ja eli on syntynyt tämmöinen, niin kuin Mosella sanoo, kollektiivisen itsepetoksen ja valheen kulttuuri, joka siis menee sillä eteenpäin, siis vähän samalla tavalla kuin on se Satu Keisarin uusista vaatteista, että voidaksesi menestyä, niin sun täytyy laulaa siinä kuorossa. Että jos sulla on asema jossakin tämmöisissä, vaikka nyt, mikä mulla on tutu niin kuin yliopistomaailmassa, niin voidaksesi menestyä siellä, niin sun täytyy laulaa siinä samassa kuorossa ja sun täytyy ikään kuin antaa vaan sellaisia lausuntoja, jotka tukee näitä seksuaalivallankumouksen myyttejä. Et mä otan esimerkiksi, että yksi perhetutkimuksen professori antoi haastattelun keskisuomalaiseen, niin siinä hän sanoi, siinä oli otsikkona oli häneltä lainaus, että ei ole olemassa parasta perhemuotoa. Ja sitten siellä haastattelussa hän sanoi näin, että perhemuodolla on vain vähän, tai ei ole paljoakaan suoranaista vaikutusta. Ja nyt tämä voi hämätä ihmisen, kun sanotaan, että siis ensinnäkin siis on ristiriitaista tietysti, että jos on jotain vaikutusta, niin silloinhan on joku paras perhemuoto. Jos kerta perhemuodolla on vaikutusta esimerkiksi lasten ja aikuisten hyvinvointiin, silloinhan se on olemassa joku paras perhemuoto, eli se otsikko jo valehtelee. Mutta sitten vielä tässä niin kuin valahdellaan tällä tavalla niin kuin hämäävällä tavalla, ei ole paljoakaan suoranaista vaikutusta. Siinä hämää se suoranainen vaikutus, koska käytännössähän suuri osa vaikutuksista on epäsuoraa. Toisin sanoen, koska naisen ja miehen avioliitto on kaikkein vakain perhemuodoista. Ja vakaus on yksi tärkeä lapsen hyvinvointin kannalta. Eli tällä tavalla niin kuin ihmisiä hämätään, mutta siis jos sä tuot esille, että lapsi voi parhaita isä ja äidin ehdässä avioliitossa, niin se joudut ongelmiin yksinkertaisesti. Ja Mosella sanoi, että on virhe omaksuu passiivisen vetäytyvä asenne. Ja nythän kristityt tällä hetkellä on aika passiivisen vetäytyviä, koska jokainen odottaa, että tämä menee ohi. Tämä menee ohi ja sitten nyt jokainen on vähän niin kuin piilossa. Että se menisi ohi ilman, että minun jotenkin oma urani, asemani vaikeutus. Ja eräs mielessä se on viisastakin toimii näin. Siis toisin sanoen, eräs mielessä on viisastakin juuri olla varovainen. Että missään tapauksessa ei kannata toimia siis harkitsemattomasti. Ja varsinkin jos on nuori ihminen, niin kannattaa miettiä, mitä sanoo ja mitä tekee, koska niin kuin me nähdään nyt jo esimerkkejä, joku Aki Ruotsala, niin ihminen voi jo nyt hyvin helposti menettää virkansa tai työpaikkansa, jos lausuu jotakin harkitsematonta. Että missään tapauksessa ei kannata kovin niin kuin harkitsemattomasti toimia tällä alueella. Jos tekee jotakin, niin sitten miettii jokaista lausetta. Niin kuin mä olen ollut yhteydessä tämmöiseen kanadalaiseen professoriin Douglas Alleniin,
joka on yksi niistä harvoista, joka tekee tämän tyyppistä perhetutkimusta, joka tuo niitä tosiasioita esille, niin hän sanoi mulle, että mieti jokaista lausetta, mitä sä kirjoitat, että jos sut vedetään siitä oikeuteen, niin miten sä sitten puolustaudut. Eli jokainen lause, jos sä oot opettaja koulussa tai missä tai jossakin julkisessa virassa sä kirjoitat tai otat kantaa medioissa, niin mieti jokaista lausetta, että voidaanko sut vetää siitä oikeuteen, ja jos sut vedetään, niin miten sä puolustaudut. Siis toisin sanoen, se ei tarkoita siis sitä, etteikö kannattaisi ottaa riskejä, mutta ei kannata ottaa tyhmiä riskejä. Siis kannattaa ottaa sellaisia riskejä, jotka ei, jos siis voi ottaa riskejä ja selvitä niin kuin jatkuvasti kriisistä toiseen. Tulee aina niin kuin uusia kriisejä, aina joku uusi valitus, joku uusi tutkimus, joku uusi mediakampanja. Ja sä voit selvitä niistä, mutta jos sulla on jatkuvasti tyhmiä lauseita siellä joukossa, johon on helppo tarttua, niin sitten se käy aika raskaaksi, koska sitten se yksi lause, minkä sä oot tyhmästi kirjoittanut, niin se tulee joka paikassa. Ja sen avulla sut pannaan matalaksi. Ja vaikka sä kirjoittasit kuin hyvin, niin sut pannaan matalaksi. Mutta se ei toimi niin kuin yhtä hyvin. Siis sillä tavalla, että jos mä ajattelen tätä mun omaa viimeaikaista kohua siitä mun kirjoituksesta, niin sehän on perustunut aika lailla siihen, että siitä valehdellaan suoraan. Esitetään joku väite, mitä siellä ei ole. Ja sitä valehdellaan. Ja se toimii tiettyyn rajaan asti, jos kaikki mediat kieltäytyy julkaisemasta mun vastineita. Niin kuin esimerkiksi Helsingin Sanomat on kieltäytynyt julkaisemasta mun vastineita kokonaan. Jos kaikki muut mediat toimisivat samalla tavalla, niin silloinhan ne onnistuisi. Ne voisi valehdella. Ja tietysti tässä on vielä se ongelma nyt, että kun se kirjoitus on netissä, niin esimerkiksi Jyväskylässä minulla tulee koko ajan ihmisiä vastaan, jotka sanoo, että mä oon lukenut sen sun kirjoituksen ja eihän siellä ole mitä ihmiset väittää. Eli tällainen ilmiö tietysti tapahtuu sitten, että voi olla 10 000 ihmisiä, jotka lukee sen. Niin kuin tässä tapauksessa tämäkin mun kirjoitus varmaan niin kuin, sen on avannut 30 000–40 000 ihmistä. Mä en tiedä, kuinka moni on lukenut sen alusta loppuun, mutta kuitenkin. Niin. Mutta tässä niin kuin, esimerkiksi mun tässä prosessissa tapahtui sellainen, että keskisuomalainen alkoi julkaista mun vastineita, jolloin se murtui tämä median yhtenäinen linja. Musta tuntuu, että jotkut saattoi olettaa, että ne saattaa valehdella täysin niin kuin häikäilemättömästi ja voittaa sen sodan sillä, että media ei laske mitään läpi siitä, mitä mä kirjoitan. Mutta se ei nyt toteutunut tässä tapauksessa ja sen tähden se on vähän niin kuin nyt pysähdyksissä se prosessi, koska nyt... Ja sitten tapahtui toinen odottamaton asia, eli Jyväskylän yliopistosta löytyi jo yksi ihminen, yksi professori, joka julkisesti otti kantaa siis mun puolesta. Ei sen tähden, että hän on mun kanssa samaa mieltä, hän on eri mieltä mun kanssa, mutta hän vaan koki, että tässä niin kuin räikeästi rikotaan sananvapautta. Eli hän puuttui siihen, ja se on aikamoinen ihme, koska se sieltä sisältä joku, sitä mä en ikinä odottanut tapahtuu, mutta se tapahtui jopa niin kuin suoraan kasvatustieteestä. Joku puuttuu. Mutta siis toisin sanoen, se pointti on nyt se, että et jos me ollaan nyt passiivisia kristittyinä, ja mä en tiedä sitten kenen tehtävä se on. Se on varmasti niin kuin mun kaltaisen ihmisen tehtävä, mutta kenen muun tehtävä se on, sitä mä en osaa sanoa. Koska mä en kenellekään yksilölle uskalla sitä suositella, koska mä tiedän, miten hankalaa se on. Mutta jonkun tehtävä se on. Ja jossakin määrin ehkä jokaisen tehtävä, jos tekee sen niin kuin varovasti. Et mitä nuorempi on, niin sitä varovaisempi voi olla. Sitten jos on mun kaltainen joku jo haudan partaalla hoipuva vanhus, niin voi olla rohkeampi, koska ei ole enää oikeastaan mitään menetettävää, vaan ainoastaan voitettavaa. Et mitä suurempi skandaali, mitä suurempi kohu, sitä hienompi asia, koska sitä enemmän julkisuutta, sitä enemmän niin kuin saa myös sitä omaa sanomaa läpi. Ja eli siis toisaalta siis ei kannata tietyssä vaiheessa elämää varsinkaan enää pelätä mitään kohuja, koska kohuthan on se, millä me saadaan yleisö. Et sitten vaan se hetki, milloin voi antaa sen sanomansa, se voi olla hirveän lyhyt. Et se on se ongelma. Että sulta yhtäkkiä joku soittaa lehdestä, sitten pitäisi olla valmiina ajateltuna loppuun saakka kiteytettynä sanoa se, minkä toivoo sitten, että on se vastasanoma. Mutta joka tapauksessa Mosella sanoi, että jos me emme nyt aktiivisesti osallistu kulttuuriin ja puolusta totuutta avioliitosta,
ja seksuaalisesta eheydestä, niin saatamme tulevaisuudessa joutua tilanteeseen, jossa meidän ei enää anneta opettaa lapsillemme totuutta avioliitosta. Me voidaan ihmetellä, että miten se voisi tapahtua, että meidän ei enää anneta opettaa. Mutta se tapahtuu hyvin nopeasti ja hyvin helposti, yksinkertaisesti sillä tavalla, kun nyt jo ajetaan läpi sitä ajatusta, että tämä perinteinen avioliittokäsitys on vihapuhetta. Eli nyt on jo ajetaan läpi sitä ajatusta, että jos sä opetat lapsille, että seksuaalisuus kuuluu naisen ja miehen avioliittoon, niin silloin se on vihapuhetta ja se on syrjintää. Koska siinä ikään kuin tuomitaan tietynlaiset seksuaaliset elämäntavat, että ne on vääriä. Ja tätä ei enää hyväksytä siis. Vaikka kaikki tutkimus, tai sanotaan nyt siis se kaikkein merkittävin ja vahvin tutkimusnäyttö puhuu sen puolesta, että lapsi voi parhaiten biologisen isänsä ja äitinsä eheässä avioliitossa, niin sitä ei enää mielellään sallita, koska jos se edes sallitaan sen sanominen, jos edes sallitaan sen esillä oleminen, niin silloin vastapuoli välttämättä häviää, koska se, mitä ne puolustaa, on niin tuhoisaa. Ja sen tuhon niin kuin vaikutukset tulee yhä ilmeisemmiksi, mitä pitemmälle me mennään ajassa. Joten niiden ainoa turva on siinä, että kukaan ei saa sanoa, mistä se johtuu, että lapset voi huonosti. Niiden ainoa toivo on siinä, että kukaan, ihmetellään vaan, että kun syntyy tämmöisiä massiivisia lasten hyväksikäyttötapauksia, jossa englannissa ihmetellään vaan, että mistä nämä nyt syntyy ja miksi lapset voi huonosti. Kukaan ei saa sanoa, että se johtuu siitä, että ydinperhe on hajotettu ja että valtiovalta hajottaa ydinperhettä niin kuin näillä esimerkiksi seksuaalikasvatusohjelmillaan ja sukupuolikasvatusohjelmillaan. Ja silloin ne voi ikään kuin jatkaa sitä tuhoamista. Mutta jos niin kauan kuin on sora ääniä, niin se riittää, että joku huutaa, että keisarille ei ole vaatteita. Että riittää, että se on jollakin tavalla esillä edes medioissa se ajatus, että seksuaalisuus kuuluu avioliittoon ja sen pitäisi palvella ydinperhettä, joka on sekä lasten että aikuisten hyvinvoinnin edellytys. Eli se on tämän tyyppinen se asetelma. Ja sen tähden tämä menee niin kuin totalitarismin suuntaan. Sen on pakko mennä totalitarismin suuntaan, koska jos ei se mene totalitarismin suuntaan, niin ne ei voi siis pitää kiinni tästä ohjelmastaan, koska käy ilmi, miten tuhoisaa se on. Eli se on tämän tyyppinen. Ja siinä siis Mosella mukaan, Mosellakin tämä huomioi siihen, että jossakin Massachusettsissa on jo nyt otettu lapsia pois vanhemmilta tämän takia. Eli se idea on nyt siis tämän tyyppinen, että jos vaikka sun 12-vuotias tyttäresi haluaa vaihtaa sukupuolta, niin jos sä jollakin tavalla yrität vaikuttaa siihen lapseesi, että hän ei tekisi sitä, niin, ja sitten se lapsi menee ja valittaa sosiaaliviranomaisille, niin silloin voidaan puuttua siihen ja katsoa, että tämä kodin ilmapiiri on lapselle niin myrkyllinen ja vaarallinen, että siihen täytyy puuttua tavalla tai toisella. Joko vanhemmat muuttaa asennoitumistaan tai ääritapauksessa sitten lapset voidaan jopa ottaa pois vanhemmilta. Eli tämän tyyppinen probleema kehittyy. Ja meillähän tämä kaikki esitetään, että tämä on ikään kuin uutta, tämä on edistystä, tämä on kehitystä, mutta käytännössähän tämä on ikään kuin uusi pakanuutta. Sehän on tosiasioiden vastasta, se on tieteen vastasta tämä kaikki. Mutta sen taustalla on tietynlainen niin kuin maailmankatsomus. Siis käytännössähän me nähdään, kun me katsotaan maailmanhistoriaa ja maailmanuskontoja, että tämä tällainen yksiavioinen seksuaalihanne, niin se on yhteiskunnassa voimassa vaan niin kauan kuin on usko, siis niin kuin Zimmermann sanoo, ihmiset uskoo niin kuin Jumalaan ja uskoo ikuiseen elämään ja uskoo niin kuin tällaisiin ikuisiin totuuksiin. Että kun tämä kristiuskon voimahan on aina ollut siinä, että kun se julistaa yhtäaikaisesti siis Kristuksen veren voimaa, siis sovitustyötä, täydellistä anteeksi antamusta. Ja yhtäaikaisesti sitten hyvin, hyvin niin kuin,
sanoisiko tiukaa seksuaalimoraalia. Niin nämä kaksi voi elää yhdessä. Jos olisi pelkkä tiukka seksuaalimoraali, niin ihmiset musertuisivat siis sen oman epäonnistumisensa alle. Muuta kuin siinä on ikään kuin se painopiste on siinä Kristuksen sovitustyössä, siinä, että Kristus on sovittanut kaikki synnit, niin silloin tämä tiukka seksuaaliopetus ei traumatisoi ihmistä, koska ihminen voi koko ajan elää siinä rehellisessä oman synnin ja epäonnistumisen ja täydellisen anteeksi antamuksen ilossa. Eli siis, että mulla ei ole mitään ongelmaa silloin sen kanssa, että mä näen, että se ihanne on täällä korkealla ja mä en täytä sitä. Mä tavoittelen sitä, mutta mä saan joka päivä ikään kuin upota siihen Kristuksen sovintovereen ja saada täydellisen anteeksiantamuksen. Eli tässä on niin kuin se kristiuskon voima ja ilman tätä tietysti niin kuin seksuaalisuus ei ole hallittavissa. Niin kuin me nähdään pakanakulttuurissa, se menee aina tähän seksuaaliseen, niin kuin Jumalan palveluksen ytimeen tuodaan tämä siis sukupuolirajojen rikkominen ja seksuaalinen rajoittomuus. Eli tämä perustuu tietynlaiseen uskomusjärjestelmään, eli kun kristiuskon vaikutus on vähentymässä, niin tavallaan uuspakanalliset ideat, puhutaan uusgnostilaisista ideoista, ne tulee sen tilalle, ja sitten ja nämä on ristiriidassa, nämä uskomukset on ristiriidassa todellisuuden kanssa, koska siis tämä totuus siis siitä lapsen hyvinvoinnista eheässä ydinperheessä, niin senhän todistaa massiivinen todistusaineisto. Mutta ihmiset torjuu tämän tiedon näistä tosiasioista, koska siis sillä vaan, että sanotaan, että nämä syyllistää, ja siksi niitä ei saa tuoda esille, ja sitten, koska ilman sitä anteeksi, Kristuksen anteeksiantamusta me ei kestetä sitä syyllisyyttä. Se on niin suuri, varsinkin just suhteessa omiin lapsiin ja perheeseen ja tällä seksuaalialueella. Se syyllisyyden voima on niin voimakas, että me ei kestetä sitä ilman tätä anteeksiantamusta. Ja silloin tämä torjunta alkaa vaikuttaa. Me nähdään se esimerkiksi nyt tässä aborttikeskustelussa hirveän vahvana, miten Timo Soinia vastaan hyökätty siinä. Mä katselin eilen, kun haastateltiin näitä kansanedustajia, ja ne korosti sitä, että tässä on kyse niin kuin naisten ja tyttöjen oikeuksista. Niin siinä on se jännä ristiriita, että entäs ne tytöt, joita tapetaan äidin kohtuun, missä niiden oikeudet on, ikään kuin niitä ei olisi olemassakaan. Eli siis, että tämmöinen valtava massiivinen niin kuin tiedollinen ristiriita syntyi kulttuurin sisällä, että se on täydellisesti tabu puhua niistä tytöistä, joiden elämä lopetetaan. Ja jos sä puhut niistä, niin sit sä ikään kuin vastustat tyttöjen ihmisoikeuksia. Eli siis syntyi tämmöinen kummallinen kulttuuri. Ja mä luulisin, että tämä nykyinen seksuaalisukupuolikulttuurinkin tämä valheellisuus juontaa tästä suuresta valheesta. Että kun me voidaan valehdella systemaattisesti, että niitä tyttöjä ja poikia ei ole olemassakaan. Niillä ei ole mitään paikkaa tässä yhteiskunnassa, jotka itse asiassa on täysin viattomia, siis nämä syntymättömät lapset. Niin silloin kun me niistä voidaan ikään kuin sivuttaa täysin, ne ei ole enää, ne ei ole niin kuin ihmisiä ollenkaan. Ja siitä sitten seuraa kaikki muu, kaikki muuhan on niin kuin pienempää valhetta. Eli kun se syyllisyys ei todellisuudessa katoa, se painuu tiedostamattomaan, ja mitä syvemmässä on tiedostamattomassa, sitä vaikeampi ihmisten on kohdata sitä syyllisyyttä. Eli tämän tyyppinen. Ja kuitenkin siis, niin kuin mä sanon, että yksi yhteiskunnan kaikkein vahvimmin todistetuista tosiasioista on se, että lapsen paras koti on biologisesti äitinsä ja isänsä eheässä avioliitossa. Ja näillä biologisen isänsä ja äitinsä kodissa kasvaneilla nuorilla aikuisilla on vähiten ongelmia ainakin seuraavilla ulottuvuuksilla: terveys, kuolleisuus ja itsemurhariski, tunne-elämän terveys, ahdistuneisuus ja masennus, huumeiden ja alkoholin käyttö, rikollisuus ja pidätykset, köyhyys, koulutus ja työelämään osallistuminen, seksuaalisen identiteetin kehitys, teiniraskaudet, avioliiton ulkopuoliset raskaudet, altistuminen seksuaaliselle hyväksikäytölle. Eli näistä asioista on semmoisia laajoja, kymmeniä tuhansia ihmisiä satunnaisotannalla otettuja tutkimuksia, jotka on osoittanut vuosikymmenen aikana nämä lainalaisuudet. Eli tämä on se, niin kuin se tieteellinen totuus tästä asiasta, mutta sitten on se valtava valheiden verkko, jota medioissa ja
ja julkisessa elämässä niin kuin tiedotaan sitten tästä välittämättä. Mutta okei, niin mä hyppään nyt pari diaa yli. Ja tää, niin kuin mä totesin, että Robert Oscar Lopez, niin hän analysoi, että sukupuolineutraalin avioliittolain läpiajamisen varsinainen tarkoitus oli avata tie sellaiselle seksuaalikasvatukselle, jossa esimurrosikäisille lapsille esitetään erilaiset seksuaaliset elämäntavat samanarvoisina, koska esimurrosikäiset lapset eivät ole vielä heränneet seksuaalisesti, he eivät pysty arvioimaan saamaansa seksuaalikasvatusta ja heitä on siksi helppo manipuloida ja ohjailla. Ja nyt mä sitten tuon pikkusen esille tätä nykyistä seksuaalikasvatusta ja sen niin kuin ongelmia. Ja se, siinä mun artikkelissa, mitä mä oon paljon kritisoitu, on se, kun mä haluan viedä sen sinne Kinseyyn asti, kun Kinseyhän teki tutkimusta 1900-luvun puolivälissä. Ja Kinseyn mukaan ihminen on panseksuaalinen eläin. Eli siis hänen mukaan siis ihmiset on lähtökohtaisesti panseksuaalisia, niin kuin luonnontilassa, että luonnollinen ihminen Kinseyn mukaan siis aloittaa seksuaalielämänsä varhain, nauttii yhdynnästä molempien sukupuolien kanssa, torjuu uskollisuuden ja antautuu nauttimaan erilaisista käyttäytymistavoista ja on yleensä seksuaalisesti paljon aktiivisempi elämässään. Ja heteroseksuaalisuus on seurausta sosiaalisista paineista, jolla on taipumus pakottaa yksilöä yksipuolisiin malleihin. Eli tämä on nyt suunnilleen siis se näkemys, että ei ole mitään semmoista, kun täydellinen vastakohta kristilliselle avioliittonäkemykselle, että seksuaalisuus, että ihminen on luotu sellaiseksi olennoksi, joka kanavoi seksuaalisuutensa elinikäiseen puolisoiskolliseen avioliittoon. Tämä on se kristillinen näkemys. Kinseyllä on aivan erilainen. Hän oli hyönteistutkija alun perin. Ja hän tutki äkämäpistiäisiä. Hänellä oli maailman suurin äkämäpistiäisten kokoelma. Ja sitten kun hän alkoi tutkia seksuaalisuutta, niin hän tutki ihan samalla tavalla. Eli hän etsi vain kaikki erilaisia seksuaalisen käyttäytymisen muotoja. Ja hän ajatteli, että ne on kaikki niin kuin evoluution tuottamia mutaatioita. Ja mitä kummallisempi käyttäytymisen muoto, niin siis se on sellainen mutaatio, joka ehkä näyttää meille tulevaisuuden kehityssuuntaa. Se oli se Kinseyn näkemys tästä asiasta. Ja Kinsey ja hänen työtoverinsa väitti ensimmäistä kertaa tieteellisesti todistaneensa, että vauvojen ja lasten normaaliin elämään kuuluu orgasmiin huipentuva seksuaalisuus. Ja miten ne sen todisti? Tuossa on nyt yksi taulukko Kinseyn kirjasta. Niin siinä on siis, hän on siis saanut tämmöisiä, esimerkiksi sanottu, että esimerkiksi 4-vuotias on saanut 26 orgasmia 24 tunnin aikana. Niin miten hän on saanut tämmöisen taulukon? Niin hän on saanut sen sillä tavalla, että hän on ollut kirjeenvaihdossa pedofiilien kanssa. Pedofiilit, jotka on siis seksuaalisesti hyväksikäyttänyt lapsia ja mitannut siis sekuntikellolla niiden lasten erilaisia kouristeluja, kun niitä on seksuaalisesti rääkätty. Siis tässä on kysymys niin kuin sadoista lapsista. Ja sitten hän on pannut sen taulukoiksi. Ja tällä tavalla katsoo todistaneensa, että lapset syntymästään saakka pystyy tällaiseen seksuaalielämään. Ja tämä on niin kuin eräs mielessä nyt niin kuin pohjana nykyiselle seksuaalikasvatukselle. Koska tämä on tämä ajatus siis. Ja se heijastuu niin kuin näissä nykyisissä siis yliopistollisissa oppikirjoissa, tämä käsitys lapsen seksuaalisuudesta. Vedotaan näihin Kinseyn lapsitutkimuksiin. Ja esimerkiksi tässä Crookesin ja Powerin kirjassa siis sanotaan, että itse asiassa nykyään tunnustetaan, että molempien sukupuolien vauvoilla on jo syntyessään kyky kokea seksuaalisesti mielihyvää ja reagoida seksuaalisesti. Eli tämä tulee niin kuin Kinseyltä. Kinseyn vaikutus ulottuu ihan nykyaikaan asti, vaikka siis meni siis ehkä 40 vuotta ennen kuin tuli julkisuuteen se tosiasia, että Kinsey hankki nämä tietonsa pedofiileiltä. Ja tämä näkemys siis heijastuu näissä oppikirjoissa. Ja tältä pohjalta on sitten alettu puolustaa sitä näkemystä, että lapsilla on oikeus seksuaalisen nautinnon tavoitteluun. Ja tämä vaikutti niin kuin Englannissa, siis sillä tavalla, että jos vanhemmat yritti puuttua siihen, että vaikka 12-vuotias eli seksuaalielämää,
niin se vanhempi leimattiin tämmöiseksi, että se häiritsee lapsen normaalia seksuaalikehitystä. Vaikka käytännössä tämä 12-vuotias saattoi olla siis jonkun tämmöisen hyväksikäyttöjoukon niin kuin prostituoima lapsi, jota myytiin jo ulkopuolisille, koska ne teki niin, että ne vietteli näitä 12-vuotiaita ja vähän kerrassaan sitten sai ne addiktoitumaan huumeisiin ja alkoholiin ja sitten alkoi myydä niitä niin kuin prostituoituina. Mutta sosiaaliviranomaiset ei puuttunut, koska ne ajattelivat, että nekin oli omaksunut tämän käsityksen, että se on normaalia lapsen seksuaalikehitystä. Eli kun katoaa tämä kristillinen avioliittokäsitys, niin katoaa ne rajat, jotka suojelisivat lasta seksuaaliset hyväksikäytöltä. Ja tässä Skinsin inspiroimassa seksuaalikasvatuksessa niin pyritään lapsille antamaan tätä seksuaalisuutta koskevaa tietoa ja aktivoimaan hän seksuaalista mahdollisimman varhain. Ja se, mikä siinä on se ongelma, niin kuin Lopeskin huomiota, on se, että silloin itse asiassa, kun lapsille annetaan liian varhain tämä seksuaalinen tieto, niin se häiritsee hänen seksuaalista kehitystä, koska siis hänenhän pitäisi avautua siis ymmärtämään sen seksuaalisuuden liittyvän rakkauteen, eikä ole vain jotain tämmöistä niin kuin puhdasta fyysistä nautinnon tavoittelua. Ja nyt sitten tästähän on noussut hirveä haloo, kun mä siinä mun kirjoituksessa mä kritisoin Maailman terveysjärjestön näitä seksuaalikasvatuksen standardeja, jossa itse asiassa heijastuu tämä ajattelu seksuaalisuudesta. Se tämmöinen ei-moraalinen näkemys seksuaalisuudesta ja sen vaikutus sitten seksuaalikasvatukseen. Toisin sanoen esimerkiksi 0-4-vuotiaille lapselle, niin tämän Maailman terveysjärjestön mukaan niin pitäisi osoittaa sille, että seksuaalisuuteen liittyvät asiat on myönteisiä ja nautinnollisia. Ja tälle 0-4-vuotiaalle lapselle on kerrottava omaa kehoa kosketettaessa syntyvästä nautinnosta ja mielihyvästä varhaislapsuuden masturbaatiosta, oikeudesta tutustua alastomuuteen ja omaan kehoon ja oikeudesta tutkistella sukupuoli-identiteettiä. Eli tämän mukaan siis pitäisi jo herättää niin kuin alle 4-vuotiaissa kysymyksiä sukupuoli-identiteetistä, niitä pitäisi jo opettaa. Niille pitäisi jo opettaa sitten masturbaatiota. Tai niille pitäisi kertoa siitä. Ja nyt taas niin kuin meidän näkemyksen mukaan se on aivan liian varhaista. Se on ihan turhaa. Se kaikki vaan, niin kuin, se ei kuulu sen lapsen elämään. Siis. Koska siis se käyttäytyminen, jota ne nyt kutsuu masturbaatioksi niin kuin pienellä lapsella, se ei ole seksuaalista. Siinä ei ole sitä, lapsi ei ole vielä herännyt seksuaalisesti siinä vaiheessa. Vastoin tätä Kinsin oletusta, joka on saatu siis vaan, kun lapset on alistettu tämmöiselle epäinhimilliselle kohtelulle. Ja sitten tähän liitetään seksuaalioikeuksien käsite. Ja tästä tulee sitten semmoinen niin kuin ase vanhempia vastaan, että kun tähän liitetään, että ne lapset on tämmöistä seksuaalisia nautintoa tavoittelevia olentoja, ja jos vanhemmat yrittää rajoittaa sitä lapsen seksuaalista käytöstä, niin silloin ne loukkaa lapsen seksuaalioikeuksia. Se on aika uusi käsite, se on ehkä ollut parikymmentä vuotta tässä merkityksessä keskustelussa, mutta sitä ajetaan nyt yhä vahvemmin. Ja itse asiassa, jos katsotte ihan tämmöisiä tavallisia sivustoja, niin ne alkaa yhä dominoivammin korostaa tätä lapsen seksuaalioikeutta. Kun taas meidän ajatushan on se, että lapsen seksuaalioikeus on oikeutta seksuaaliseen koskemattomuuteen ja siihen, että lasta ei häiritä eikä herätellä seksuaalisesti ennen kuin hän on kypsä siihen. Ja nyt sitten, kun siis tässä WHO-oppaassakin jotenkin siinä puhutaan, niin kuin, että fundamentalistiset vanhemmat voi yrittää niin kuin estää tämän tyyppistä seksuaalikasvatusta ja sitten niiden vaikutusta pyritään jotenkin niin kuin marginalisoimaan tässä. Ja käytännössä kuitenkin tutkimukset osoittaa, että nimenomaan se, että vanhemmat ohjaa lapsiaan tässä suhteessa, niin se on tärkeää sen lapsen hyvän elämän kannalta, koska nuoret ei pysty vielä ajattelemaan asioita pitkällä tähtäimellä. Niillä ei ole kehittynyt vielä ne aivojen sellainen aivojen dynamiikka, jolla ne tarkastelisi asioita pitkällä tähtäimellä. Toisin sanoen, kun ne luonnostaan tarkastelee asioita hyvin lyhytnäköisesti ja välittömän nautinnon näkökulmasta, siis nuoret, niin sitten jos vielä seksuaalikasvatus tukee sitä, niin ne altistuu siis semmoisille ratkaisuille, joita ne sitten ehkä saa katua koko elämänsä. Ja nyt sitten
siellä esimerkiksi siellä WHO-oppaassa on. Tämä on yksi peruskriteeri, että 9-12-vuotiaille opetetaan, että lapsi on opetettava tekemään tietoinen päätös hankkia tai olla hankkimatta seksuaalisia kokemuksia. Eli siis huomaatte, hankkia tai olla hankkimatta seksuaalisia kokemuksia. Sen sijaan, kun tutkimus osoittaa, että jos seksuaalikasvatus pyrkii tietoisesti rakentamaan lapsiin sellaista asennetta, että ne lykkää sitä seksuaalielämäänsä, niin se varjelee lasta. Sen sijaan tällainen, että sä itse päätät, hankitse vai et sä hanki seksuaalisia kokemuksia, niin sen taas tämä Englannin esimerkki osoittaa, että se altistaa lapset seksuaaliselle hyväksikäytölle, koska se lapselle ei ole mitään kriteeriä, kun joku pyrkii houkuttelemaan sitä seksuaalielämään. Sillä ei ole mitään kriteeriä, jolla se arvioi, onko tämä nyt sellainen kokemus, jota hänen kannattaisi hankkia vai ei. Siis tämä konkreettinen esimerkki siis lapsia uhkaavista vaaroista on tämä Englannissa paljastunut laajamittainen lasten seksuaalinen hyväksikäyttö. Että Rotterdamissa käytettiin hyväksi 1400 lasta vuosina 1997-2013. Ja virallisia raportteja on tehty myös lasten hyväksikäytöstä Torbeissa, Liverpoolissa, Rochdaleissa, Thurnockissa, Oxfordissa, Hampshireissa ja Bristolissa. Eli on tehty niin kuin 7. Tämä oli tämmöinen ulkopuolinen raportti tämä Rotterdamista, mutta näistä muista on tehty sitten tämmöisiä tapaustutkimuksia, koska se on herättänyt Englannissa niin suurta huomiota tämä ongelma. Ja näiden raporttien mukaan siis lasten laajamittaisen seksuaalisen hyväksikäytön mahdollisti sosiaaliviranomaisten parissa yleinen asenne, joka piti aikuisten ja lasten seksuaalisuhteita ongelmattomina ja piti oikeana suhtautua niihin ei-arvottavasti. Eli siis ei-arvottava lähestymistapa on sellainen, että sanoo, että ei ole mitään kriteeriä. Että siis jos 12-vuotias elää 20-vuotiaan kanssa seksuaalisuhteessa, niin se on sitä osa sitä lapsen niin kuin seksuaalista kypsymistä. Ja käytännössä kuitenkin tämä 20-vuotias sitten saattoi käyttää sitä lasta hyväksi ja myydä sitä muille. Koska tietenkin tämä 12-vuotias on sillä tavalla hauras ja altis, niin kuin, että sitä voidaan manipuloida, sitä voidaan niin kuin johtaa harhaan. Se ei välttämättä ymmärrä, miten hänet on harhautettu siihen elämän tapaan, varsinkin kun se seksuaalivalistus on luonut häneen sen ennakkoasenteen, että hän voi itse päättää joko hankkia tai olla hankkimatta seksuaalikokemuksia, eikä niiden välillä ole mitään eroa erilaisten seksuaalikokemusten välillä. Ja siksi nämä sosiaaliviranomaiset ei puuttunut näihin hyväksikäyttötapauksiin, koska ne ei edes niin kuin määritellyt niitä hyväksikäytöksi, tai ne ajattelee, että niitä ei voida niin kuin määritellä yleisesti hyväksikäytöksi. Eli yleisesti oletettiin, että alaikäiset nuoret oli kypsiä tekemään omat elämäntapavalintansa ja että heidän keskinäiset seksuaalisuhteensa perustui yhteiseen suostumukseen. Nyt käytännössä 20% lasten seksuaalisesta hyväksikäytöstä, niin niistä hyväksikäyttäjistä 20% on alle 18-vuotiaita. Eli on tavallaan nekin itse, jos siis jonkun standardin mukaan alaikäisiä. Ja se että alaikäisten niin kuin alaikäisten harjoittama seksuaalinen hyväksikäyttö, se on lisääntynyt niin kuin siis 75% noin suunnilleen ehkä noin 5 vuoden aikana joskus 2010 jälkeen, niin kuin poliisitilastojen mukaan. Ja 12-vuotiaita saatettiin houkutella seksiin lahjoilla, alkoholilla ja huumeilla, ja lopulta heidän seksuaalisia palveluksia alettiin myydä ulkopuolisille. Tämä oli se niin kuin pahimmilla, mitä siellä tapahtui. Ja nuoret ei hyväksikäytön aikana itse välttämättä tiedostanut, että kyse on hyväksikäytöstä, koska he olivat seksuaalikasvatuksesta omaksunut asenteen, että kaikki erilaiset seksuaalisuhteet ovat samanarvoisia. Ja vanhempien huolenilmaukset torjuttiin ja heidän katsottiin häiritsevän lapsensa luonnollista kypsymisprosessia. Eli siellä on taustalla sellainen ennakkoluulo, että tämmöiset vanhemmat on fundamentalisteja, ne on jotenkinlaisia uskonnollisia fanaatikkoja, ja että niiden vaikutus lapsille on vahingollista, ja että pitää turvata se lapsen siis seksuaalioikeus, oikeus elää seksuaalielämää, joka käytännössä johti siihen, että lapsia käytettiin seksuaalisesti hyväksi. Että Nottinghamin yliopiston professori David Patton, joka on tutkinut tätä asiaa, siis että hän teki sellaisen tutkimuksen esimerkiksi, hän on tehnyt usein, hän on taloustieteilijä itse asiassa, hän teki esimerkiksi sellaisen tutkimuksen, jossa siis, kun tuli rahapula, niin joillakin alueilla jouduttiin leikkaamaan seksuaalikasvatusta, siis vähentämään seksuaalikasvatusta. Niin hän sitten vertasi niin kuin näitä alueita niillä alueilla olevien
teiniraskauksien määrää muihin Englannin alueisiin, jossa annettiin täysmittaista seksuaalivalistusta. Ja hän huomasi, että siellä, missä annettiin vähemmän seksuaalivalistusta, oli vähemmän teiniraskauksia. Siis juuri päinvastoin, kun se seksuaalivalistusta perustellaan sillä, siis tätä nykyisen tyyppistä seksuaalivalistusta perustellaan sillä, että se vähentää teiniraskauksia, mutta käytännössä Patton osoitti ja hyvin tarkkaan niin kontrolloi erilaiset muut muuttujat, niin osoitti, että tämä nykyinen seksuaalikasvatus lisää nuorten holtitonta seksuaalikäyttäytymistä. Ja hän kritisoi sitä, että kulttuurissamme on alettu pitää alaikäisten seksuaalista aktiivisuutta normaalina osana nuorten kasvuprosessia ja suhteellisen harmittomana niin kauan kuin se perustuu yhteiseen suostumukseen. Ja nyt tämä yhteisen suostumuksen käsite on niin hankala käsite, kun me puhutaan jostain 12-vuotiaista. Koska siis 12-vuotias voidaan manipuloida siihen suostumukseen. Se ei ole siis informoitu suostumus. Se ei ole sellainen suostumus, jossa se 12-vuotias osaa hahmottaa, mitä siitä seuraa hänelle, kun hän lähtee siihen elämäntapaan. Joten se on sen lapsen viettelemistä. Ja viralliset seksuaalikasvatusohjelmat ja pyrkimykset teini-ikäisten seksuaalisen terveyden edistämiseksi ovat usein, sanoo Patton, perustuneet virheellisiin lähestymistapoihin, jotka ovat muokanneet nuoriin aseteita, jotka ovat altistaneet haavoittuvat nuoret seksuaaliselle hyväksikäytölle. Eli se, mitä on nyt yksinkertaisesti tapahtunut, kun on luovuttu tästä kristillisestä seksuaalikasvatuksesta, ja ajateltu, että me ollaan tultu nyt tämmöiseen edistykselliseen, tieteelliseen aikakauteen. Meillä on nyt nämä hienot Kinsin tieteelliset tutkimukset, jotka osoittaa lainausmerkeissä, että jo vauvat pystyy orgasmeihin. Niin, ja sen pohjalle rakennetaan tällainen salliva seksuaalikasvatus, niin se johtaa tällaiseen massiiviseen tuhoon. Siis sellaiseen kulttuuriin, jossa enää nämä lapset ei ole seksuaalisesti turvassa, koska niillä ei ole enää mitään kriteeriä arvioida niitä seksuaalisia tarjouksia, mitä niille tehdään. Eli tässä tapahtuu juuri se, että kun ihmiset luulee olevansa viisaita, ne tulee tyhmiksi. Ja hirveän vaikea on kenenkään myöntää sitä. Siis meidän kulttuurin, siis tämä paisunut eliitti, pöhöttynyt eliitti, joka elää sitä luksuselämäänsä, niin ei ne pysty myöntämään, että me ollaan tehty massiivinen virhe tässä seksuaalikasvatuksessa. Ei ne pysty. Siis se on niille niin kuin mahdotonta, ne ei voi menettää kasvojaan. Ne ei ole siis luotu, ne on luotu menestymään, ne on luotu siihen, että ne saa paistatella siinä suosioon ja luksuselämän niin kuin auringonpaisteessa. Ei ne ole siis sitä varten, että ne myöntää, että me ollaan tehty joku massiivinen virhe tässä. Joskus ne joutuu sen ehkä myöntämään, kun nämä ongelmat paisuu. Mutta ei ne ole vielä siihen valmiita, jollei me pakoteta niitä siihen. Ja se on yksi meidän tehtävistä yksinkertaisesti, pakottaa ne siihen. Juuri sillä, että me tuodaan tätä infoa, vaikka ne yrittää sitä kaikin tavoin sitten tukahduttaa. Ja sitten samaan aikaan väittää, että ei ne rajoita sananvapautta. Siis nythän on tämä uusi keskustelu. Että aluksi uhataan esimerkiksi mua, että kun mä oon kirjoittanut tämmöisen kirjoituksen, niin mahdollisesti voidaan erottaa yliopistosta. Mutta nyt on sitten taas semmoinen keskustelu käynnissä, että eihän kukaan ole yrittänytkään rajoittaa puolimatka sananvapautta. No siis ei tietenkään siinä mielessä, että eihän ne voi rajoittaa mun sananvapautta. Mitä tahansa ne tekee, niin silti mä voin puhua. Mutta se rajoittaa muiden sananvapautta, koska ne ei halua joutua siihen samaan tilanteeseen yksinkertaisesti. Ja Pattonin mukaan siis näiden väärien asenteiden seurauksena on tapahtunut laajamittainen hauraiden nuorten seksuaalinen hyväksikäyttö pakottaa arvioimaan uudelleen seksuaalisen terveyden edistämiseksi tuotettuja kasvatusohjelmia. Siis puhutaan tämmöisillä hienoilla sanoilla kuin seksuaaliterveys, seksuaalioikeus. Mutta käytännössä nämä ohjelmat, kun niissä on luovuttu Jumalan sanan totuudesta, se vaan on niin, että ne on vaan harhautunut luomaan sellaisen viitekehyksen, joka ei enää suojele lapsia, joka ei palvele muuta kuin lasten hyväksikäyttäjiä käytännössä. Eli laajamittaisten hyväksikäyttötapausten tultua julki asiantuntijoilla ei Pattonin mukaan ei ole enää mitään veruketta, ei mitään älyllistä veruketta, kyllä ne keksii verukkeita, siis tietenkin ne keksii. Ja ne antaa hämääviä lausuntoja, mutta niillä ei oikeasti ole mitään älyllistä veruketta jatkaa entiseen tapaan ja kieltäytyä kriittisestä arvioimasta perustavia oletuksia. Mutta kyllä mä huomaan ne koko ajan, nämä asiantuntijat Suomessakin, niin
Ne keksii vain verukkeita ja ne antaa hämääviä lausuntoja, koska siis tavallisen ihmisen, joka vaikka kysyy joltakin tämmöiseltä virkamieheltä, joka Väestöliitos opetushallituksessa jossakin, niin sille on helppo antaa joku sellainen hämäävä vastaus pelaamalla tämmöisillä myönteisillä sanoilla, jos ei ymmärrä, mitä sen takana on. Ja tämä on meidän suuri ongelma siis, koska me ollaan nyt täysin niin kuin jäljessä suhteessa siihen, mitä vastapuoli, miten mestarillisesti vastapuoli on toiminut tässä tuhoamisohjelmassa, niin me ollaan täysin jäljessä siinä omassa niin kuin vastauksessamme siihen. Ja nyt sitten tämä toinen suuri alue, jota mä ehdin nopeasti käydä läpi tässä ennen kahvitaukoa, on tämä sukupuolen käsitteen hajottaminen. Ja tämä on tietysti äärimmäisen hankala juttu, koska tietysti jos me sekoitetaan lapsi sukupuoli-identiteetissä, niin eihän se sitten koskaan perusta vakaata ydinperhettä. Ja muutenkin siis sen elämän niin kuin tuhotaan aika niin kuin peruuttamattomasti. Siis tämä on se suuri ongelma tässä. Ja nythän niin kuin Englannissa on käynnistetty tutkimus, hallitus on käynnistänyt, siis tasa-arvoministeri on käynnistänyt tutkimuksen selvittääkseen, miksi sukupuolidysforiasta, siis sukupuolihämmennyksestä, lähetteen saaneiden lasten määrä on kasvanut Englannissa 4000% 10 vuoden aikana. Siis ajatellaan, että 4000% on kasvanut. Nyt kun on tämä uusi valistus saatettu näille nuorille, niin yhtäkkiä siis tämän valistuksena piti ratkaista ongelmia, niin miksi sitten yhtäkkiä 4000% kasvaa niiden nuorten joukko, jotka siis saa lähetteen näille sukupuoliklinikoille ja 800 lapselle, niin kuin tällä hetkellä Englannissa annetaan murrosiän estäviä, siis hormonisalpaajia. Ja yleensä siis, kun lapselle aletaan antaa hormonisalpaajia, niin niistä lapsista yleensä siis 90-100% etenee käyttämään vastakkaisen sukupuolen hormoneja. Ja sitten osa niistä päätyy sukupuolenkorjausleikkauksiin. Ja silloinhan se seuraus on se, että jos sä käytät vastakkaisen sukupuolen hormoneja tietyn ajan, niin siis todennäköisesti susta tulee hedelmätön, aika suuri. Ja sitten tapahtuu muutoksia, jotka on palautumattomia. Toisin sanoen, että esimerkiksi jos tyttö käyttää vasta testosteronia jonkun aikaa, niin sen äänihän muuttuu pysyvästi. Se ei enää saa sitä naisen ääntä koskaan takaisin. Se muuttuu pysyvästi. Eli tällä tavalla siis, ja nyt sitten vielä tässä on se niin kuin hirvittävä ongelma, että kun on äskettäin julkaistu, just Brown yliopistossa julkaistu sellainen tutkimus, joka osoittaa, että tämmöinen uusi ilmiö, erityisesti nuorten tyttöjen parissa, kun äkillisesti puhkeava sukupuolidysforia, joka perustuu sosiaaliseen tartuntaan. Toisin sanoen, sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että sillä lapsella oikeasti olisi mitään ongelmaa sukupuolensa kanssa, mutta kun se saa netistä tai koulusta tai kaveripiiristä, tulee tällainen muoti-ilmiö, että tämä sukupuolen kyseenalaistaminen on jotenkin semmoinen tie aitouteen, niin se alkaa kehittää näitä ongelmia. Ja sitten tietysti kun nuorillahan luonnostaan on tiettyä epävarmuutta, niin kuin varhaismurrosikäisillä nuorilla, niin sitten etsitään, niin sitten ne hakeutuu, niin kuin Suomessakin näihin tutkimuksiin hakeutuvista nykyään niin kuin valtaosa on nuoria tyttöjä. Ja nyt se tutkimus viittaisi siihen, että se perustuu sosiaaliseen tartuntaan, johon osittain vaikuttaa se, että Suomessakin niin opetushallitus on antanut sellaiset ohjeet koululle, että opetetaan tällaista käsitystä, että lapsi valitsee itse sukupuolensa, joka on täysin järjenvastainen ajatus. Se ei koskaan, koska sukupuolta ei kukaan voi muuttaa. Nämä hormonit ja leikkaukset ei muuta sitä sukupuolta, ne muuttaa vain jotakin sitä ilmiasua. Eli siis tässä on taustalla tällainen meidän ajan kaksijakoinen ihmiskuva. Et postmodernin käsitys mukaan siis vapaa yksilö määrittää itse oman sukupuolensa. Ja sitten tämä tieteellinen materialismi tavallaan tukee sitä sikäli, että kun sukupuoli on sen mukaan evoluution tuottama oikku, vailla perimmäistä mielekkyyttä. Tietysti on joitakin ihmisiä, evoluutioteoreetikkoja, jotka perustelee evoluutiolla sitä, että itse asiassa sukupuoli on, että evoluutio itse asiassa osoittaa, että sukupuolella on lajin säilymisen kannalta tärkeä merkitys, niin kuin sillä tietysti on. Mutta tämmöinen postmoderni sukupuoliteoreetikko kuin Judith Butler, niin
on yksi esimerkki tällaisesta, joka siis pyrkii purkamaan koko sukupuolen käsitteen ja vastustaa sitä, että naisen ja miehen välisellä aviouskollisella seksuaalisuhteella olisi silloin erityisasema kulttuuri. Hän vastustaa sitä siis. Ja hän pyrkii murentamaan sen niin kuin erityisaseman kulttuurissa. Ja itse asiassa hän myöntää, että sen taustalla on siis se, että hänen oma kokemuksensa. Eli että jos mä nyt hyppään pikkusen, mä hyppään tuonne asti. Hän sanoo siis, että itsepintainen pyrkimykseni tehdä sukupuoli epäluonnolliseksi, siis tässä tekstissä, siis hänen tunnetuskirjassa Hankala sukupuoli, joka on käännetty myös suomeksi, niin hän sanoo, juontuu luullakseni vahvasta halustani sekä vastustaa sukupuolen kehoideaaleissa ilmenevää normatiivista väkivaltaa, että kitkeä juuria myöten yhtä lailla akateemisissa kuin arkipäiväisissä seksuaalisuuden diskursseissa vaikuttavat laajalle levinneet oletukset luonnollisesta tai oletusarvioista heteroseksuaalisuudesta. Hänen oma seksuaalinen suuntautumisensa on sellainen, että se saa hänet kyseenalaista. Hän haluaa tehdä siitä normaalin, niin silloin hän haluaa kyseenalaistaa tämän koko sukupuolen ja sitten ydinperheen niin kuin merkityksen siis tältä pohjalta. Ja mihin se sitten voi johtaa niin kuin äärimmillä, mutta yksi esimerkki on siis se, että äiti kertoo 12-vuotiaan lapsensa sukupuoli-identiteetin vaihtelusta yhdessä lehtiartikkelissa, että joidenkin päivinä Äni on tyttö, joidenkin päivinä hän on poika ja joidenkin päivinä hän on molempia. Ja nyt sitten mennessä niin kuin Änin kanssa ostamaan pukua koulun kevätjuhlaa varten, niin äiti osti sekä pojalle että tytölle sopivan puvun, koska Äni ei ollut ostohetkellä varma kumpaan sukupuoleen hän samastuisi koulun kevätjuhlassa. Äni uskoo, että sukupuoli on enemmän henkinen piirre kuin fyysinen. Eli siis ymmärretään nyt vähän niin kuin tämän kaaoksen, mikä tässä tulee. Ensinnäkin, miten tällainen, sä ajattelet tätä ihmistä sitten, niin kuin, että se alkaa perustaa perhettä. Niin jos se päivästä toiseen muuttaa sukupuoltaan, niin miten, kenen kanssa hän voi olla siis esimerkiksi niin kuin avioliitossa? Minkälainen ihminen? Sen pitäisi olla sitten joko sellainen heteroseksuaali tai homoseksuaali, joka muuttaa joka päivä itse samassa tahdissa sukupuoltaan kuin hän. Tai siis ymmärtänyt tämän probleeman siis joka tapauksessa. Niin kuin. Eli tämän tyyppinen maailma, ja siis se, ne, jotka on tutkinut tätä sukupuolidysforiaa, niin ne on siis nämä johtavat seksuaalitutkijat, Michael Bailey esimerkiksi, ja Ray Blanchard, niin ne sanoivat, että yksi suurimpia virheitä, mitä voi tehdä, jos sun 12-vuotias alkaa siis kyseenalaista omaa sukupuoltaan, niin suurimpia virheitä, mitä vanhemmat voi tehdä, on alkaa tukea sitä. Siis tietenkin täytyy ihan kuunnella sitä lasta ja ymmärtää sitä lasta, mutta sille pitää johdonmukaisesti viestiä, että se on ihan oikeasti sitä sukupuolta, mitä se on biologisesti, ja että se ei voi koskaan muuttaa sukupuoltaan. Et meillä on tällaisia kertomuksia paljon, että tämmöinen sukupuolidysforian vaihe voi kestää esimerkiksi 3 vuottakin. Ja se ongelma on se, että jos se menee niin kuin näille terapeuteille tai psykiatreille, ehkä ei Suomessa aika konservatiiviset psykiatrit kyllä tässä suhteessa, mutta siis ongelmana on silloin se, että jos joku alkaa rohkaista sitä, joko koulu alkaa rohkaista, tai sitten, jos nyt uusi translaki menee läpi siinä muodossa, kun Trasek ja Seta ajaa sitä, niin uuden translain mukaan siinä muodossa, niin 15-vuotias voi päättää juridisen sukupuolensa siis ihan itse, ja 12-vuotiaskin voi päättää sukupuolensa vanhempien suostumuksella. Ja jos vanhemmat ei tue lapsen päätöstä, niin silloin sosiaaliviranomaiset voi turvautua lapsen suojelullisiin toimenpiteisiin. Eli käytännössä, jos se translaki menee läpi tässä muodossa, niin sitten tulee vanhemmille hyvin vaikeaksi enää estää sen 12-vuotiaan juridisesta sukupuolenvaihdosta, jolloin tulee myös vaikeaksi estää sitä, että se lapsi voisi saada näitä hoitoja, jotka on palautumattomia. Eli se olisi kyllä minusta yksi asia, mikä siis olisi tärkeä asia, että se ei menisi ainakaan tuossa muodossa läpi, se uusi translaki. Koska tämä ilmiö siis, että 12-vuotiaalle voi tulla nyt tämmöinen vaihe, sosiaalisen tartunnan välityksellä tämmöinen sukupuolidysforinen vaihe. Ja niin kuin
täällä on paljon niin kuin sellaisia kertomuksia, että se nuori saattaa uhata vanhempiaan vaikka, niin kuin, että jos en mä saa vaihtaa sukupuolta, niin mä tapan itteni tai jotain. Ja se on kertomuksia, jos vanhempi vaan sitkeästi pitää kiinni siitä, tietysti kuuntelee lasta, ymmärtää, mutta ei hyväksy sitä ajatusta, että hän voisi olla toista sukupuolta, siis koska sehän on puhtaasti mytologinen ajatus. Ei kukaan olisi voinut syntyä väärään ruumiiseen. Semmoinen ajatus on absurdi. Se on siis gnostilainen ajatus. Gnostilaisuuden mukaan siis me ollaan kaikki synnytty tämän aineen vangiksi. Se on niin kuin uusi gnostilaisuutta, siis, että joku syntyy väärään ruumiiseen. Kaikki on syntynyt ihan oikeaan ruumiiseen. Nyt se vaan, sen pitää vaan niin kuin... Mutta sitten se tietysti se prosessi voi olla vaikea hyväksyä. Siis jos tämä ajatus, kun se on tietyllä tavalla kultti, siis jotkut näistä tutkijoista, esimerkiksi John Hopkins yliopiston johtavana psykiatrina pitkään toiminut Paul McHugh on sitä mieltä, että trans-ilmiö on jo kultti, uskonnollinen kultti. Siellä on paljon kulttimaisia piirteitä ja silloin kun lapsi on sen sisällä, niin siihen voi olla hyvin vaikea vaikuttaa. Mutta on just tällaisia ilmiöitä, että 3 vuotta joku tällainen tyttö hyvin sitkeästi piti kiinni ja uhkaili vanhempia ja yritti kiristää niitä eri tavoilla, että hänen pitää saada alkaa ne prosessit ja vanhemmat vaan niin kuin, siis tietysti kärsivällisesti, ystävällisesti, rakastavasti piti kiinni siitä, että ei, että kukaan ei ole syntynyt väärään ruumiiseen ja jarrutti. Ja sitten yhtäkkiä 3 vuoden kuluttua naps, se tyttö tajusi, että mikä hullu ajatus tämä on mukaan, että hän olisi syntynyt väärään ruumiiseen, eihän kukaan voi vaihtaa sukupuoltaan. Ja sitten se oli täysin onnellinen. Ja yleensä on havaittu, että ne, jotka alkaa sitä sukupuoltaan vaihtaa, niiden mielenterveys ja hyvinvointi heikkenee. Eli siis, koska se on yksinkertaisesti vaan niin kuin luonnonvastaista, koska ei ne koskaan. Ne joutuu aika niin kuin marginaaliseen sosiaaliseen ympyrään silloin. Eli se on niin kuin lapselle potentiaalisesti aika vaarallinen kehityskulku. Mutta kuitenkin niin kun se on mennyt läpi nyt, niin kuin näkyy Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen internet-sanastossa, että ei ole suositeltavaa käyttää termejä kuten oikea, alkuperäinen tai biologinen sukupuoli, koska ne voivat olla loukkaavia, vääriä tai hyvin harhaanjohtavia henkilöstä puhuttaessa. Niin jos nyt ajattelette tämän äänin kannalta, äänin vanhempien kannalta, että äiti ei saisi sanoa äänille, että puhua, että mikä on hänen alkuperäinen biologinen sukupuolensa, koska se muka voisi loukata ääniä, siis ehkä se voikin jossakin myös loukata, jos hän on siinä transkultissa, mutta se on vain hänelle sellainen tieto, joka hänen kannattaisi tiedostaa yksinkertaisesti niin kuin tulevaisuutensa kannalta. Koska sitten, jos hän menee niihin sukupuolen korjausleikkauksiin, niin se sulkee hänen tulevaisuudestaan pois sen, että hän voisi perustaa sellaisen kodin, jossa hän voisi saada omia lapsia, joilla voisi olla siellä kodissa isä ja äiti, jota lapsi kaipaa kuitenkin ja tarvii voidakseen hyvin. Eli se on niin kuin lapselle vaan sellainen. Eli nyt sitten se on mennyt tälle asteelle siis myöskin, että tämä uusi ajattelu kieltää sen, että biologialla olisi vanhemmuudessa mitään merkitystä. Että tämä Darren Rosenblum, joka on yksi professori, niin hän on sitä mieltä, että hän on oman lapsensa äiti. Siis hän on toisen miehen kanssa, heillä on lapsia. Niin hän voi sanoa lapselle, että hän on sen äiti. Ja nyt jos ajattelette sitä nyt, että kun me joudutaan tällaiseen maailmaan, jossa käytännössä... Niin kuin saatetaan meidät melkein pakottaa käyttämään sanoja, jotka ei vastaa todellisuutta, niin silloin se antaa propagandalle aikamoiset mahdollisuudet. Koska siis lapsellahan on tasan tarkkaan yksi äiti. Ja se ei ole tämä Darren Rosenblum varmasti, koska se on mies. Darren on mies. Se ei ole sen äiti. Siis se on lapsen, niin kuin, se on tosiasioiden vastaista väittää. Eli tämän tyyppinen... Niin kuin, puhe siis, varsinkin kun se yhteiskunnassa yhtäkkiä tulee ainoaksi sallituksi puheeksi, johon meidät pakotetaan, niin se on potentiaalisesti niin kuin totalitaarista. Että toisin sanoen käytännössä, mä hypin pikkusen nyt tässä, niin mä saan tämän asian loppuun, mutta tuo Robert George niin sanoo, että kun nämä elintärkeät tosiasiat, siis avioliiton luonnollisesta rakenteesta hämärtää, koska tämä avioliiton rakenne on nyt tässä se ydin. Ja jos meillä on selvänä tämä, että avioliitto on naisen ja miehen väline, niin silloin tulee selväksi se, että tarvitaan nainen ja mies, tarvitaan isä ja äiti, ja nämä sukupuolet on todellisia, ja ne mahdollistaa sen, että syntyy parille yhteinen lapsi, jolla on sekä isä että äiti.
Ja se ikään kuin tämän kaiken sotkuun ikään kuin selvittäisi, jos me pidetään siitä kiinni, siis tästä yksinkertaisesta opetuksesta, niin me säästyttäisiin hirveältä määrältä sotkua. Eli tämmöinen psykologi kuin Scott Haltzman sanoi, että sekä siis äskettäisessä tämmöisessä laajassa kokomateoksessa, jossa on useita tämmöisiä tutkimuksellisia yhteenvetoartikkeleita, hän sanoi, että sekä isällä että äidillä on merkitystä erityisesti, jos kumpikin voi vanhempana ilmaista omaa sukupuoliroolijaan. Niinpä vanhempien sukupuolierot ovat todellisia ja niitä tulisi rohkaista sen sijaan, että niitä tukahdutetaan tai jätetään huomiotta. Eli nyt siis käytännössähän tämä sukupuolen käsite nyt pyritään esittämään jonakin semmoisena niin kuin vahingollisena tai orjuuttavana tai väkivaltaisena, niin kuin Butler esimerkiksi esittää sen. Mutta käytännössä sehän on se, mikä mahdollistaa elämän. Tietenkin siinä on sitten se tietty vapaus siinä sukupuoliroolissa. Koska sikäli kun sukupuoli on biologinen asia, niin sitten se rooli, minkä mä otan, niin sehän on yksilöllinen. Siis meillä voi olla niin kuin jokaisella on oma yksilöllinen tapa ilmaista sukupuolisuutta, mutta se on kuitenkin sidoksissa tähän meidän ruumiillisuuteen. Mutta tämä niin kuin Robert George, joka on Princeton yliopiston professori, niin hän kiinnittää huomiota siihen, että tässä on kyse tämmöistä gnostilaisesta ajattelutavasta, joka kun kristiuskon luomisidea häviää, koska kristiuskon luomisidea on se, että Jumala katsoi kaikkea, mitä hän oli luonut, ja se oli täysin hyvä. Kun gnostilainen taas ajattelee, että tämä maailma on ikään kuin pahan vallassa, siis eli tämä on, ja ihminen on tämän aineen ja ruumiin vankina, josta se pitää vapauttaa. Ja tämä ajatus sitten saa yhden muodon tässä nykyisessä sukupuoli-ideologiassa. Ja nyt tämä Paul McHugh, psykiatrian professori, niin, joka on siis toiminut silloin John Hopkinsissa, silloin kun siellä tehtiin näitä sukupuolenkorjausleikkauksia, niin hän käynnisti tutkimuksen, jossa hän pyrkii selvittämään, onko siitä mitään hyötyä. Ja kun hän huomasi, että niistä ei ole yhtään mitään hyötyä. Et käytännössä siis niillä ihmisillä, joille on tehty sukupuolenkorjausleikkauksia, niiden itsemurhaprosentti on 20-kertainen verrattuna tavalliseen väestöön. Ja sitten se, mikä on yksi hurja juttu, on se, että kun yritetään tutkia sukupuolenkorjausleikkausten vaikutuksia, pitkäaikaisvaikutuksia, niin 90% tutkittavista katoaa. Että niihin menetetään yhteys, että ei ole saatu niin kuin tietoa esimerkiksi siitä, että kuinka moni katuu. Että siitä niin kuin valtava erilaisia käsityksiä, kuinka moni katuu sitä leikkausta, tai siis kuinka moni myöntää katuvansa sitä leikkausta. Ja tämä Paul McHugh siis tuo esille sen, että perheille ja nuorille ja lapsille tuotetaan paljon vahinkoa levittämällä näkemystä, jonka mukaan sukupuoli on epävakaa ja valinnanvarainen. Hänen mukaansa siis kyseessä on vailla biologista perustaa oleva mielipide, jota ajava liike on valitettavan usein saanut kulttimaisia piirteitä. Eli siis lapsille tuottaa paljon vahinkoa tällä opetuksella, jota nyt itse asiassa meidän niin kuin kouluissa opetetaan. Ja tämä kristillinen sukupuolikäsitys mun mielestä on ilmaistu tässä, en tiedä siis, onko tämä nyt sitten mielestä kristillinen, mutta siis mä ymmärtäisin, että Dostojevski on ilmaissut sen niin kuin omassa ajattelussaan. Ja Anna Dostojevskaja, joka oli Dostojevskin vaimo, niin hän sanoo siis näin, että heidän avioliittonsa perustana oli se, että he olivat koko ajan kaikesta eri mieltä. Ja mä ymmärtäisin, että tämä on se kristillinen käsitys. Eli sanokaa, jos mä oon väärin, onko mä ymmärtänyt jotain väärin. Mutta siis idea on se, että ei tarvita sitä, että me koko ajan riidellään, mutta hyväksytään se ero. Että kun on mies ja nainen yhdessä, ne ajattelee eri tavalla. Ja niiden pitää ajatella eri tavalla. Tai siis niillä on oikeus ajatella eri tavalla. Ja se avioliiton idea on nimenomaan just, että erilaisuus pääsee esille. Koska se on se, mikä palvelee parhaiten siis sekä heitä molempia itseään, koska siis tämä erilaisuushan on haastavaa aina. Kaksi erilaista ajattelutapaa, molemmat niin kuin aidommin ilmaisee sitä omaa erilaisuuttaan, niin silloin siinä sitten se tuo juuri sen mielenkiinnon siihen elämään. Että se toinen on yllättävä, siinä mielessä yllättävä siis, yksilöllisyydessä yllättävä, ei sillä tavalla yllättävä, että se vaihtaisi sukupuolta joka päivä, niin kuin tämä uusi malli olisi, tai että se olisi uskoton, tai jotain tällaista. Se on puolisouskollinen, mutta juuri sen puolisouskollisuuden takia uskaltaa olla oma itsensä, eli uskaltaa olla täysin erilainen kuin se puoliso, ja uskaltaa olla joka asiasta eri mieltä. Ja sitten tietysti se totuus on jossakin siellä. Mikä on totuus? Lapsella on joku ongelma.
kaksi täysin erilaista käsitystä ehkä. Mikä on totuus, se on jossakin, se löytyy siinä keskustelussa tai sitten se ei löydy. Mutta se löytyy paremmin siinä keskustelussa, missä niinku molemmat tuo aidosti sen oman käsityksensä esille. Siis mä ymmärtäisin, että tämä on se kristillinen näkemys, mutta ehkä tästä voi olla eri mieltä. Mutta joka tapauksessa niin meidän ongelmana nyt on tämä, että se mitä meille opetetaan, siis opetushallituksen ohjaamana kouluissa, on se, että siellä ohjataan opettajia kyseenalaistamaan luonnollinen sukupuolijako tyttöihin ja poikiin, miehiin ja naisiin, pidättäytymään sosiaalistamasta oppilasta hänen ulkoiseen sukupuoleensa. Kun ainoa järkevä tapa kasvattaa nuoria on yrittää sosiaalista niitä ulkoiseen sukupuoleensa, koska se ainoastaan mahdollistaa sen, että ne voi elää ikään kuin sopusoinnus oman ruumiinsa kanssa. Koska jos ei ne sosiaalistu omaan ruumiiseensa, vaan ne sosiaalistuu johonkin transideologiaan, niin silloinhan ne joutuu, niistä tulee elinikäisiä potilaita, jotka siis ottaa jo koko ajan jotakin hormoneja tai ottaa kivuliaita leikkauksia, jotka tuhoaa niiden tervettä ruumista. Ja ne ei pääse siis elämään luomaan sellaista kotia, jossa lapsella on isä ja äiti. Eli tämä on niin kuin järjenvastainen ja tutkimuksen vastainen, siis mytologinen. Niin kuin mä olen hyökännyt siis opetushallitusta vastaan, että se opettaa niin kuin gnostilaista uskontoa sukupuolivalistuksen nimissä oppilaille. Et kun siinä oppaassa vastustetaan tyttöjen ja poikien lähtökohtaisten erojen tunnustamista, vaikka tutkimuksen mukaan vapaissa yhteiskunnissa ne erot tulee kaikkein selvimmin esille. Jossa vapaassa yhteiskunnassa ihmiset voi itse valita ammattiinsa, niin ero tulee selvimmin sille. Tietenkään se ei tarkoita, että jokainen yksilön kohdalla, vaan mutta suurissa niin kuin joukoissa. Ja tämä oppaan laatijakunta lukeutuva Liisa Jääskeläinen kertoo oppaan kirjausten perustuvan pitkälti sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen asiaa ajavien järjestöjen näkemyksiin. Eli hän myöntää, että ei täällä ole mitään tekemistä tieteen kanssa. Siis ei ole ottanut mistään tieteestä, näitä vaan ne on ottanut niiltä järjestöiltä, jotka ajaa sukupuolia, siis seksuaalivähemmistöjen asiaa. Eli tietyllä tavalla, siis eihän niitäkään valittu edustamaan sukupuolia ja seksuaalivähemmistöjä, vaan eihän siellä ole mitään demokraattista prosessia, vaan ne on ottanut itselleen sen aseman. Ja nyt tietysti niillä on aikamoinen valta ja raha siis takana. Ja nyt se menee niin kuin heidän ideologiansa ehdoilla, opetetaan kaikkia meidän lapsille tätä sukupuoli-ideologiaa. Eli siis, että se ongelma ei ole pelkästään se, että se perustuu ideologisesti tulkitellut kokemukselle ja on tieteen tutkimustulosten ja tosiasioiden vastasta, vaan niin kuin mä tässä totesin, niin opetushallitus tuo neutraalivalistuksen nimissä kouluihin gnostilaisen uskonnon opetusta. Siis tämä on itse asiassa tämä ajatus, jostain syystä se alkaa istua heti kulttuuriin, kun heikkenee tämä kristinuskon vaikutus. Koska tämähän on ikivanha gnostilainen ajatus. Ja gnostilaisuus taas saanut vaikutteita ikivanhoista Babylonian pakanauskonnosta, joka levisi siis Aleksanteri Suuren myötä sitten Kreikkaan ja Roomaan. Ja joka vaikutti siis Kanaanin uskonnothan oli Babylonian uskonnon niin kuin mallin mukaan rakennettuja. Eli tämä gnostilaisuus tuo sen vanhan Babylonian uskonnon takaisin tänne. Ikään kuin valistuksen nimissä. No nyt mulla alkaa aika loppua, ja te olette ihan väsyneitä. Niin ehkä mä sitten jatkan joskus tästä, mutta mun mielestä tässä on nyt tapahtumassa aikamoinen katastrofi, sikäli, että lapsia ja nuoria harhautetaan meidän virallisessa koululaitoksessa ja medioissa. Ja jos joku yrittää vastustaa sitä esimerkiksi yliopistomaailmassa, niin se yritetään vaientaa. Niin tällainen tilanne ei ole yksinkertaisesti mielekäs yhteiskunnan kannalta. Kyllähän näihin todellisiin epäkohtiin täytyy voida puuttua. Ei voi olla niin, että lapsia ja nuoria ohjataan tällä tavalla harhaan ja altistetaan seksuaaliselle hyväksikäytölle tällä harhaisella opetuksella. Ja siihen ei saa puuttua, vaikka meillä on näyttöä tästä syy-seuraussuhteesta. Joo, kiitos.